Ennustetaan, miltä mun meemitalon vierailu tulee näyttämään. No niin, meemitalon ennustus, okei. Eli ekana meillä on kylmä ja näköjään ambulanssi tulee tänne. Sitten me ihastutaan toisimme ja mennään näköjään naimisiin. Sitten joku delaa ja sitten me käytetään vähän lääkkeitä ja käärme puremeita. Ja sitten sitten tänne tulee joku homo ja sitten me ollaan hiljaa ja sitten me vähän vinkkaillaan. Äijää!